Mä aloitin jalkapallon harrastamisen noin suurin piirtein 7-vuotiaana mun mielestä ja sitä sitten nyt 19-vuotiaana vielä ja toivottavasti vielä pidempääkin monta vuotta. Mahdollisesti niin kuin ihan koko loppuelämä, jos vaan kaikki jalat kestää ja kroppa, niin sitten mahdollisimman kauan pelaan. Nyt on jo 12 vuotta takana. Ja kyllä tää on semmoista, mitä niinku itse just tykkää tehdä. Silloin kun mut vietiin harrastamaan jalkapalloa ekaihin treeneihin Käpylän palloon, niin kyllä mun vanhemmat varmaan sen päätöksen teki silloin, mutta kyllä se varmaan mustakin on kiinni, että mä oon jatkanut sitä näin kauan ja siitä on tullut niinku aika iso osa mun elämää sai silloin. Että kyllä se merkitsee mulle aika paljon, että sitä koko ajan sillä lailla vaan niinku kasvaa se intohimo sitä kohtaan, sitä jalkapallolajia. Mä oon itse asiassa koko mun urani ajan pelannut Käpässä ja ensin siis Käpä 94, siellä noin 15 vuoteen saakka. Sitten se meidän joukkue hajosi. Melkein suuri osa lopetti siitä ja mä sitten jatkoin vuotta nuorempien kanssa. Mä en halunnut siinä kohtaa, mä en nähnyt järkeväksi vaihtaa joukkuetta, koska mä olin ollut niidenkin mukana vähän joskus aikaisemmin. Ja mä jatkoin niiden mukana samassa seurassa. Sitten nyt mä oon ollut niiden kanssa sen 4 vuotta. Ja nyt me perustettiin siis Kutosdivariin oma kaverijoukko ja sillä me jatketaan siis tätä toimintaa Käpän piireissä yhä. No meidän tavoite on ensi kaudella nousta 6:sta 5-divariin miesten sarjassa ja kyllä tavoite olisi voittaa se liiga, että yritetään rakentaa sen verran hyvä joukko, että pystytäisiin voittaa se 6-divari. 7-divari me voitettiin, niin yritetään myös sitä 6-divari. Kyllä mä luulen, että se laita tulee olemaan mun paikka edelleen. Ikinä en ole topparista pitänyt. Topparipaikka ei ole mun, eikä maalivahti, ei millään. Keskikentällä mä voin pelaa, mutta siinä mä en vaan tunne oloani sillain, että se olisi niinku mun paikka. Siinä mä en tunne oloani niin kotosaksi. Et enemmän se laita, siinä pääsee juoksemaan paljon edestakas. Ja esimerkiksi jos pääsee pelaamaan sinne niinku ihan ylhäällä laidassa, niin sit saa myös niinku vähän toteuttaa itteensä. Et ei ole niin suuria paineita tavallaan siitä, että jos menettää pallon, niin voi yrittää harhauttaa ja vähän tehdä jotain kivaa pallon kanssa. Ja sitten pääsee myös paikoille niin tekemään maaleja. Laitapelaajalla pitäisi olla nopea kaveri. Laitapelaajan pitäisi myös olla varsinkin hyökkäyksessä niinku teknisesti taitava, jotta se pystyy mennä pelaajasta ohi laidassa ja sitten päästä siitä vaikka keskitykseen tai pitää palloa hallussa laidassa ja sitten pelaa keskelle. Myös
tietenkin niin kuin joka paikalla pitää olla pelikäsitystä ja pelin rytmittämistä pitää osata. Sitten pitää myös laidassa pitää olla kunto pitää olla aika hyvä, että jaksaa juosta sitä laitaa edestakaisin. Se on myös tosi tärkeä laitapelaajalle. Tietenkin se, että pelaa kovaa ja uskaltaa mennä tilanteisiin, niin kyllä se laidassa on tärkeää. Mä valmennan myös itse 10-vuotiaita, no eli 03-vuotiaita HIK:ssa. Ja sitä mä oon siinä joukkueessa, mä oon nyt ollut reilut puoli vuotta vasta, mutta sit mä olin myös suunnilleen saman verran Käpässä valmentaa samanikäisiä ensin ja nyt mä siirryin sit tonne HIK:hon valmentaa. Ylipäätään mä lähdin valmentaa, koska no sekin mua kiinnosti se valmentaminen. Mä halusin niinku vähän kokeilla, että millaista olisi niinku valmentaa joukkuetta, koska tykkää pelata, sit tykkää myös katsoa jalkapalloa, sit haluaisi kokeilla sitä, että tykkääkö olla valmentajana, koska oma niinku tietämys jalkapallosta myös niinku kasvaa sitäkin kautta, mikä on myös hyvä. Ja sitten se on myös yksi, mistä mä nykyään tykkään tosi paljon se valmentaminen, että siinä on paljon semmosia puolia, että itse oma tietämys sen niinku pelin rakentamisesta myös niinku kasvaa siinä valmentamisessa. Se on mun mielestä mukavaa, että pääsee suunnittelemaan treenejä. Se, että sä mietit, että mitä me tehdään, että millä tavalla pystyy vielä 10-vuotiaat poikia niinku harjoittaa, missä niinku asiassa sun pitää niitä kehittää vielä ja mitä pitää treenata. Se on kiva, että katsot pelissä, että aha, tota asiaa pitää treenaa, tehdäänpä sen treeneissä vähän jotain lisää syöttöä. Ja sitten se on mukava, että jos vaikka tehdään kuukausi paljon jo tiettyä harjoitetta ja sitten näkee seuraavassa peleissä, että aha, nyt tämä asia rupeaa niinku jo toimii tosi hyvin, että nyt rupeaa seinäpelit näkyy koko ajan. Niin se on niinku tosi hienoa. Näkee sen niinku tavallaan työn jäljen. Jos niinku tästä omasta pelaamisurasta ei pääse välttämättä pelaamaan niin korkealle, niin sit on vielä mulla vielä pitkä mahdollisuus niinku valmentajana kehittyä, mikä on hyvä. Et kyllähän mä voin, se olisi aika hienoa sekin, että silläkin pystyisi niinku pääsee johonkin hyvään jengiin vaikka Suomessa johonkin ja sitten sillä vaikka tienata liksansa, niin sehän olisi tosi hienoa. Mä olin Lontoossa katsoa Arsenal Sunderland peliä Emirates Stadiumilla, joka päätti sitten 2-1 Arsenalin voittoon, joka oli kyllä niinku yksi varmaan mun elämäni kyllä hienoimmista hetkistä, niinku se peli kokonaan. Et ennen peliä ja pelissä kaikki maalit ja sitten pelin jälkeen, niin se oli niinku todella hieno kokemus. Et sitä odottaa niinku aina noita Arsenalin pelejä, että pääsee niitä katsoa. Ja sitten myös Helsingissä, kun oli tuossa viime kesänä, oli Arsenal vastaan Manchester City harjoitusottelun, niin sitä mä olin myös katsomassa, kun Arsenal voitti Manchester Cityn. Se oli tosi hyvä, että semmoisia järjestetään näitä tämmöisiä tapahtumia. No jalkapallo on mulle aika paljon, että se vie aika paljon mun
aikaa, mutta se ei yhtään tunnu siltä, että se veisi multa sitä, vaan niinku tavallaan, että mä aina nautin, kun mä oon jalkapallon parissa, millä ikinä tavalla mä sitä niinku kohtaan, että jos mä pelaan itse tai mä valmennan tai mä katon, niin kyllä mä aina nautin siitä. Et ei siitä varmaan muuten niinku tykkäisi, jos niinku, kyllä se tavallaan on ehkä mun intohimo niinku jalkapallokohtaan. Se on aika iso osa mun elämää.